kunnan tällaiseen esittelytilaisuuteen käynnissä olevasta kaavasta Kirkkykylä, Saimaanharju, Ketveleen alueella. Minun nimi on Samuli Kakko, toimin Raapasaaren kunnassa teknisenä johtajana. Tervetuloa. Hyvin on väkeä päästy ja kiinnostaa kaava. Kuuluuko ääni perälle saakka? Ilmeisesti kuuluu, hyvä. Meillä esittelytilaisuus taltioidaan. Ei taltioida yleisöä, vaan esittäjä ja esittäjän tämä materiaali taltioidaan ja jälkilähetyksenä näytetään sitten tuolla kunnan YouTube-kanavalla. Sen voi seurata siellä. Meitä on tosissaan paikalla minä teknisenä johtajana, sitten meidän maankäyttöinsinööri Hirvikallio Antti täällä paikalla ja sitten kaavakonsultti laatija Leskisen Timo FCG Finnish Consulting Group Oy:ltä ja Timo esittelee sitten kohta tätä kaavaa. Meillä on varattu tilaisuuteen pari tuntia aikaa, eli lopetellaan tuossa 7 aikaa. Sovitaan sellainen, että Timo käy esittelyn läpi, kaavan esittelyn läpi ja sen jälkeen avataan keskustelu ja käydään, jos tulee kohteita, mielipiteitä, asioita läpi, niin käydään keskustelua sitten siinä vaiheessa, mutta annetaan kaavoittajalle sellainen rauha, että esittelee ekana kokonaisuuden. Minulla ei oikeastaan muuta, onko Antilla mitään sanottavaa? Ei. Annetaan sitten Timolle puheenvuoro, ole hyvä, voit esitellä kaavaa. Joo, kiitos ja hyvää iltapäivää. Tässä on hyvin paljon samoja päivitettyjä kalvoja kuin oli luonnosvaiheessa. Silloinhan koronan takia ei voitu pitää tämmöistä infotilaisuutta, vaan se oli tuommoinen verkkotilaisuus, Teams-tilaisuus. Eli tuossa nyt näkyy kaava-alue ja siis siinä on noin lähes 4000 hehtaaria aluetta ja tosiaan tämä on lähtenyt jo 19 liikkeelle tämä yleiskaavaprosessi, eli on tässä jo mennyt useita vuosia. No, alkuperäiset tavoitteet näkyy tuossa, eli tietysti kaupungin tai kunnan lähelle taajaman lähelle pyritään sellainen yleiskaava, jolla pystytään ohjaamaan sekä asemakaavoitusta että rantarakentamista ja hajarakentamista tai lievealueen rakentamista. Eli siinä yleiskaavalla tosiaan ohjataan sekä rakentamista että yksityiskohtaisempaa suunnitelmaa, ja tästä on tarkoitus tehdä oikeusvaikutteinen yleiskaava, joka sitten myös velvoittaa ja ohjaa muutakin viranomaistoimintaa, eikä pelkästään vain kunnan toimintaa. Sen verran noista vielä, kun on yleiskaavasta puhe, niin Suomessa kaavatasot tai suunnittelutasot ja valtakunnalliset aluekäyttötavoitteet, jotka valtioneuvosto päättää. Sitten on maakuntakaava, eli maakuntaliitot laativat, on hyvin yleispiirteinen, joka ohjaa sitten yleiskaavaa. Eli yleiskaavaa laadittaessa maakuntakaavan ohjeena ja sitten taas yleiskaava on tuommoinen kunnan osaan tai tarvittaessa koko kunnankin tuommoinen yleispiirteinen kaava, millä tosiaan pääsääntöisesti ohjataan tämmöisellä taajama-alueella niin sitä asemakaavoitusta, mutta toisaalta myös sitä rakentamista. Ja asemakaavoitus on sitten se yksityiskohtainen kaava mikä niin kuin ohjaa sitten rakentamista vielä tarkemmin. Sisältövaatimuksia on tämmöisen yleiskaavan maankäyttö- ja rakennuslain 39 pykälässä. En lähde kaikkia lukemaan tuossa, mutta siis on tietysti yhdyskuntarakenne huomioitava, taloudellisuus, ekologisuus, olemassa oleva tilanne, asumisen tarpeet, palvelujen saatavuus, liikenteeseen liittyvät, joukkoliikenteeseen, kevyen liikenteeseen, energia- ja vesihuoltoon ja niin edelleen. Eli tämä infraan liittyvät asiat pitää myös huomioida. Sitten tietysti turvallista, terveellistä ja väestöryhmän kannalta tasapainosta elinympäristöä pitäisi saada suunniteltua tai pitäisi yleiskaavalla saada tehtyä. Sitten elinkeinoelämän toimintaedellytykset, ympäristöhaittojen vähentäminen ja niin ympäristön, maiseman ja luonnonarvot myös. Ja sitten virkistykseenkin pitäisi saada jäämään alueita.
Sitten vielä tässä, kun ranta-alueita on kuitenkin aika paljon, niin sitten ranta-alueita koskee myös suunnittelu ranta-alueella, niin maankäyttö- ja rakennuslaissa on kielto, että ilman tämmöistä oikeusvaikutusta yleiskaavaa tai ranta-asemakaavaa, tietysti asemakaavakin on samalla tavalla, niin ei voi ilman poikkeuslupaa rakentaa, ja sen takia sitten niin tässäkin on niiltä alueilla, minne mitoitus on, niin sitten katsottu yhtenäväisillä periaatteilla, että minkä verran ja millekä alueella voidaan rakentaa. Ja sitten tuleva rakentaminen pitää rakentaa sinne kaavassa osoitetulle rakentamisalueelle. Sitten on vielä ranta-alueita koskevat erityissäännökset ja sisältövaatimukset yleiskaavaa ja ranta-asemakaavaa varten. Eli tietysti pitää sopeutua siihen rantamaisemaan ja muuhun ympäristöön ja muuhun maankäyttöön. Sitten luonnonsuojelu, maisemat, virkistystarpeet, vesiensuojelu ja niin edelleen täytyy huomioida. Ja luonnon ominaispiirteet. Sitten pitää jäädä myös riittävästi yhtenäistä rakentamatonta ranta-aluetta. Sitten ylipäänsä ranta-asemakaavassa, nyt ei ole tietysti ranta-asemakaavassa, niin pitäisi huomioida myös, mitä asemakaavassa on säädelty. Maakuntakaavassa suunnittelualue on hyvin pitkälti taajamatoimintojen aluetta, eli A-aluetta. Toki siellä on sitten myös muita merkintöjä, mutta käytännössä niin kuin on niin kuin vallitseva merkintä tällä koko suunnittelulla. Siellä on pohjavesialueita ja niin edelleen. En lähde käymään sen. Ja toki noita muinaismuisto- ja vesihuoltoon liittyviä merkintöjä. Sitten tässä näkyy nyt sinisellä asemakaava-alueet rajattu ja sitten vihreällä on alueella olevat ranta-asemakaavat. Ja ranta-asemakaavat on maanomistajien kaavoja. Ja täällä on kyllä myös yleiskaava, mutta se on niin vanha, eli sillä ei sinänsä ole sellaisia oikeusvaikutuksia, eli sitä ei sinänsä tätä suunnittelutyötä ole juurikaan ohjannut tai oikeastaan ollenkaan ohjannut. Että kyllä se on maakuntakaava olemassa olevat asemakaavat plus sitten tietysti olemassa oleva tilanne. Sitten tosiaan nuo asemakaavat on hyvin monessa vaiheessa laadittu, että se ei ole yksi ja yhtenäinen asemakaava, vaan siellä on pienempiä kaavoja runsaasti. Sitten laadittuja selvityksiä on luonto- ja maisemaselvitys, kulttuuriympäristöselvitys ja sitten arkeologinen inventointi noiden perusselvitysten lisäksi, joihin tulee eli mitoitus, laskelmat ja emätilaselvitykset toki on tehty. En näitä lähde käymään yksityiskohtaisesti läpi, mutta siellä on tietysti käyty läpi olemassa olevaa tilannetta, pohjavesi ja pinnan muodot ja sitten huomattavia maisemanäkymiä ja maisema-alueita. Plus sitten on maastoinventoinnista löydetty 36 luontokohdetta, mitkä biologia on todennut, että niillä on jotain erityisiä luontoarvoja. Ja ne on sitten kaikkia noita ei ole kaavassa osoitettu, mutta siellä on ne kaikkein merkittävimmät sitten kaavassa osoitettu ja toisaalta sitä rakentamista on pyritty ohjaamaan noiden luontoarvojen ulkopuolelle. Linnustokin on siltä samalla selvitetty. Eli tuossa on hyvinkin paljon erilaisia lintulajeja ja sijainteja, mutta en tätäkään lähdettäisi käymään nyt sen tarkemmin läpi. Sitten täällä on päivitetty ja selvitetty noita arvokkaita tai kulttuurihistoriallisesti arvokkaita rakennuskantaa ja 29 eri kohdetta on täältä löydetty. Ja siellä on myös modernia, eli ne on tietysti se vanhempaa rakennuskantaa, mutta myös modernia rakennuskantaa on tässä yhteydessä. Täällä on pohjalla vanhoja inventointeja, maakuntaliiton inventointeja ja niin edelleen.
Sitten muinaisjäännös inventointi, jonka Mikroliitti Oy on tehnyt, oli kesällä 2021. Ja täällä oli vanhoja tiedossa olevia selvityksiä, mutta sitten kokonaisuus oli sieltä 25 muinaisjäännöstä, sitten 8 kulttuuriperinnekohdetta. Sitten on tämmöisiä irtolöytöjä, eli on jostakin löydetty joku partsipalanen tai jotain muuta, mutta ei sen enempää. Sitten siellä on myös 3 muuta kohdetta, jotka ei sinänsä. Nämä muinaisjäännöskohteet on lailla suojeltuja, eli ne pitää huomioida, niitä ei saa siis niillä alueilla ei pysty rakentamaan, jos niitä ei kaiveta ylös, mutta se myös siis kaikkea muutakin toimintaa rajoittaa niillä alueilla. Täällä on aika paljon noin kokonaisuudessaan, kyllä voi sanoa noita kohteita, että siinä mielessä rikasta. Tai sanotaan, että täällä on ennenkin asuttu pitkän aikaa. Hyvä asua. Sitten vielä tuon ranta-alueen osalta tuon rakentamisen määrittäminen, eli meitä ohjaa maankäyttö- ja rakennuslain lisäksi tietysti tuo perustulaki, missä sanotaan, että ihmisiä tulee kohdella yhdenvertaisesti, eli sen takia nyt sitten on tässäkin kaavassa pyritty löytämään sellaiset periaatteet, millä se rakennusoikeuden määrä ja rakennuspaikkojen lukumäärä pystytään määrittelemään niin, että se ei vaaranna kenenkään yhdenvertaisuutta. Ja tietysti, eli tavoitteena on samanlaisille ranta-alueille yhtä paljon rakentamista, eli ei kaikille rannoille saman verran, vaan luontoarvoilta ja muilta olosuhteiltaan samanlaisille ranta-alueille saman verran rakentamista. Se, että mitkä asiat nyt sitten tavallaan määrittää sen rakennusoikeuden, niin sitten on tuo rantaviivan pituus. Ja tässä tapauksessa puhutaan semmoista mitoitusrannasta. Sitten voi olla maapinta-ala saarissa tai vesipinta-ala pienillä järvillä ja lammilla. Tuossa on esimerkiksi jotkut hehtaarimäärät, mutta nämä vaihtelee eri. Eli sinänsä tätä asiaa ei suoraan laissa säädetä, vaan tämä on tämmöisen 30 vuoden aikana, kun tämmöisiä vastaavia kaavoja on tehty ranta-alueen osalta, niin tämmöinen periaate on muodostunut, mikä on nyt sitten oikeuskäytännössäkin hyväksytty. Sitten tässä on muutamia tämmöisiä periaatteita, mitä on noudatettu, eli puhutaan kantatila tai emätila, eli kiinteistöjaotustilanne, mikä on ollut 1.7.59, niin siitä lähdetään asiaa tuomaan eteenpäin, eli silloin olevat tilat on emätila, ja sitten jos on erotettu, niin tiloja sen jälkeen tai rakennuspaikkoja, ne lasketaan käytettyyn ja vähentää sitä kokonaisrakennusoikeusmäärää. Eli täällä huomioidaan se jo aikaisempi rannan hyödyntäminen ja rakentaminen. Sitten on maanomistajakohtaisesti huomioidaan, eli samalle maanomistajalle, jos kuuluu useampia tiloja, niin ne otetaan yhtenä kokonaisuutena, voidaan siirtää tilalta toiselle ja niin edelleen. Muunnettu rantaviiva tuu siihen kohta tarkemmin, eli se mitoitusperuste ei ole se suora tai todellinen rantaviiva, vaan siinä on luomioitu sitten vastarannan läheisyys tai lahtien kapeus ja niemien kapeus. Ja sillä pyritään se luontainen, tai miten luontaisesti voidaan rakentaa kullekin ranta-alueelle, niin huomioida. Sitten rantavyöhykejako, eli siinä huomioidaan sitten nämä luonto-olosuhteet, infran läheisyys, palvelujen läheisyys, rakennettavuus ja niin edelleen, maisemalliset arvot. Siinä on hyvin paljon tämmöisiä, pyritään löytämään semmoisia suht laajoja kokonaisuuksia, minkä perusteella sitten kullekin tämmöisen rantavyöhykkeen annetaan mitoituskerroin, joka on sitten voi vaihdella 7-3 rakennuspaikkaan mitoitusrantaviivalle esimerkiksi. Sitten kohtuullisuus. Aina voidaan sitten, jos on jotain erityistä syytä, niin nostaa sitä tuon laskennallisen rakennusoikeuden
tuloksen, mikä tuosta laskennallisesta rakennusoikeuksesta tulee, niin joko ylöspäin tai mahdollisesti alaspäin, riippuen vähän minkälainen tilanne on. Niin kuin ihan orjallisesti sitä ei noudateta, mutta pitää huomioida sitten, että jos on useampia samanlaisia tapauksia, niin kaikille sitten samalla periaatteella pitää sitten kaikkia muitakin niin noudattaa kaikkien osalta. Tuossa on tuosta emätilajaosta tuolla näköjään alle. Eli tuossa on kaksi vähän vanhempi, taisi olla 70-luvulta, plus sitten nyt uusin maastokartta ja kiinteistörajat, eli tuolla Hirviniemessäkään hirveän monta tilaa on ollut silloin 70-luvulla, mutta nyt siellä on noin paljon, eli tuossa näkee, että miten se kiinteistömuodostaminen on siellä edistynyt ja minkä verran siellä on niin käytetty siitä lähtötilanteesta. Sitten rantaviiman muunto. Eli tuossa näkyy nuo kertoimet ja sitten tai siis nuo muuntokertoimet, eli suoralla rantaviivalla on 1 ja sitten kun riittävän lähellä on tuo vastaranta tai niemi on 200 metriä tai enempi, tai vähempi, niin silloin se on 0,75 ja sitten jos on 100 metriä tai vähempi niemi ja lahti, sitten on 0,75 ja sitten 0,5 ja sitten kun on alle 100 metriä, niin sitten on tuo 0,25. Eli tällä tavalla on käyty kaikki nuo rantaviivat, mitoitusrantaviivat läpi ja tuossa isommassa karttakuvassa taas on sitten nuo kertoimet, mitä on käytetty. Eli siellä on 3-7 ja muutamia nolla-alueita, jotka on niin huonoja, että sinne ei pysty rakennettavuudelta semmoisia, että ei voida osoittaa rakentamista ja sitten on maisema ja puitteen arvoja ja infran läheisyyden ja niin edelleen, niin on tuo kertoimet tuossa 7-3. Saarissa on tietysti vähän pienemmät, koska se saavutettavuus on siellä huonompi. Sitten sen verran vielä, jos meidän palaan, eli nuo valkeilla olevat alueet on niitä ranta-asemakaava-alueita tai asemakaava-alueita ja niiden välitöntä läheisyyttä tai alueita, minne jatkossa on ajatuksena sitten se rakentaminen, lisärakentaminen asemakaavalla sitten jossakin vaiheessa tulevaisuudessa. Ja siellä on tällä hetkellä jo niin paljon sitä rakentamista, että tässä näillä tavallaan ei voida yleiskaavalla enää sitä niin tiheää rakentamista oikein ohjata, että se pitää sitten tarkemmalla ja yksityiskohtaisemmalla kaavalla ohjata. Ja tuossa oikeastaan näkee sen tilanteen, eli tällä hetkellä, tai siis kaavassa on tuonne mitoitetulle alueelle 376 rakennuspaikkaa, tai noin 380 rakennuspaikkaa, ja siellä on tällä hetkellä 5,2 rakennuspaikkaa kilometrille, siis todellisen kilometrille, ja tuolle mitoituskilometrin 6,7. Sitten kun kaavassa siinä on jonkin verran sitä uutta rakentamista tullut, niin se nousee 5,6 todelliselle ja 7,5 mitoitusrantaviivalle. Mutta noilla asemakaavan ulkopuolisilla alueilla, jotka tällä mitoitusalueella, eli se on esimerkiksi kuivaketvelle alue, niin siellä on jo tällä hetkellä 8,5 rakennuspaikkaa todelliselle rantakilometrille. Eli siellä on se jo tapahtunut rakentaminen enemmän kuin nyt tällä kaavalla voidaan noille muille alueille osoittaa sitä rakennusoikeutta. Sitten niin kuin tuossa alussa sanoin, niin kaavalla tosiaan ohjataan sitä suoraan rakentamista ja asemakaavoittamista, ja tuossa nyt sitten en lähde käymään tuota kaavaratkaisua, mutta käyn näitä merkintöjä, mitä siellä on vähän tarkemmin läpi. Ja tietysti siellä on maatilan talouskeskukset, jonne saa sitä myös toisen asuinrakentamisen nimen 300 kerrosneliömetriä rakentaa. Sitten on noita pientalovaltaiset, siis yleiskaavan en alussa sanon, eli näillä alueilla pystytään luvittamaan suoraan yleiskaavan perusteella. Sitten on pientalovaltaiset asuntoalueet, jotka on ei tuolla ranta-alueella, tuo AP-2,
alueet ja sitten ranta-alueella on AP-3-alueet, jossa on sitten pinta-ala pitää olla vähintään tuo 5000 ja sitten rakennusoikeus yksi asuinrakennus saa olla korkeintaan 300 neliötä ja kokonaisrakennusoikeus enintään 8% rakennuspaikan pinta-alasta tai enintään 400 kerrosneliömetriä. Eli se 400 on se määrä, minkä enintään voi rakentaa. Edelleen näitä suoraan yleiskaavan perusteella on noin AA, eli asuin- tai lomarakennuspaikat, eli näitä on osoitettu lähelle palveluja, eli tämä voi toteuttaa joko lomarakentamisena tai asuinrakentamisena, mutta siellä on sitten se, jos asuinrakentamisena, niin sen pinta-ala pitäisi olla 1 hehtaaria, tai jos on keskityt jäteveden käsittelyn piirissä, niin siellä on 3000 neliötä. Ja enimmäisrakennusoikeus on se 400 kerrosneliömetriä asuinrakentamiselle ja 250 lomarakentamiselle. Sitten on vielä nuo kyläalueet, joissa on sitten myös voi luvittaa tämän yleiskaavan pohjalta, niin siellä on sitten omat noin asuinrakennuksen pinta-ala, pienin koko voi olla se 3000 ja samat kuin äsken puhuin, eli 300 se itse asuinrakennus ja 400 kokonaisrakennusoikeus. Ja lomarakennuksen pienin koko on 3000 ja 250 sitten se rakennusoikeus. Sitten tuossa on noita alueita, mitkä on noita AT-alueita, eli niitä on noin tuossa Savilahden tienvarressa Savi-Taipaleen tienvarressa pitäisi olla Muukkola ja Rauhala ja Ohjala alueella. Sitten on asemakaavaa ohjaava rakentaminen, näistä on tietysti kerrostalojen alueet on nykyisinkin asemakaava-alueella, asuin-, liike- ja toimistorakennusten aluetta on tuohon osoitettu niin tuossa näkyy siis Kirkonkylän eteläpuolella. Sitten AP-alueita on tuolla, kohta tulee muitakin, mutta tuossa Kirkonkylän alueella on vaaleat alueet, eli nämä uusia tai muuttuvia asema-alueita. Sitten on vielä AP-reservialuetta, joka on sitten näiden jälkeen sitten, eli tuossa nyt näkyy sitten Saimaanharjun tuossa pohjoispuolella, tuossa Kuivaketeleen alueella on noita uusia asemakaavoitettavia alueita, mitkä sitten asemakaavalla vasta selvitetään, että minkä verran sinne sitten sitä uutta rakentamista tulee. Sitten on AP-1 alue tuossa Konstunharjun alueella, eli siellä sitä asemakaavalla tämä on se niin kuin oma määräyksensä, eli asemakaavalla sitten voi tarvittaessa tiivistää ja tutkia, että voidaanko tiivistää ja lisää rakentamista tuolle alueelle osoittaa. Mutta se on asemakaava-asia sitten. Sitten on noita keskustatoimintojen aluetta Saimaanharjun ja Kirkonkylän alueella. Eli sinne on sitten hyvin asemakaavassa mahdollista osoittaa hyvin erilaista käytännössä muuta kuin tämmöistä tuotannollista teollisuustoimintaa, että kaikki muu käytännössä miltei siihen soveltuu. Sitten siellä on autoasema-alueet, yhdyskuntatekniikan huollon alueita ja suojaviher-alueet on sellaisia alueita, missä jonkun ympäristöhäiriön tai muun takia ei viheralueena tai virkistysalueena voi käyttää, mutta niihin ei myöskään haluta rakentamista. Sitten on palvelujen työpaikka-alueita, julkisen palvelun hallinnon alueita, taitaa olla se ollut tuo PY-alue, niin paloasema, kun se tuossa oli. Työpaikka-alueita tuossa Saimaanharjun alueella esimerkiksi, sitten teollisuusalueita myös siinä on pieniä alueita, plus sitten sitten on toimitilarakennusten alue on tuolla
Kostonharju-alueelle ja sitten venevalkamia on nyt luonnoksestaan tullut jonkin verran lisää, eli tuolla eri puolilla kaava-aluetta rannalla on noita venevalkamia, ne on osoitettu tuolla omalla aluemerkinnällään. Tuolla näkyy tuolla kuivaketteleissä myös muutamia. Siellä on KTY-aluetta uutta ja niin siellä on myös pieni AP-alue, joka nyt taitaa olla miltei rakennettu tuossa kuivaketteleen ihan eteläkädessä. Sitten lomarakentamisen osalta normaalit, tai siis RA/1, suurin osa sitten on RA-1 alue on taas pienet saaret tuolla, hyvin pienet saaret, missä ei se 250 kerrosneliömetrin rakennusoikeus on vähän turhan paljon. Sen saaren koko äänen, eli ne on alle puolen hehtaarin saaria. Sitten on matkailupalvelualue myös yksi osoitettu kaavassa. Ja tosiaan niin kuin äsken sanoin, niin täällä on se minimikoko on se 3000 pinta-alalta ja 2500 on se rakennusoikeus tai 8%. Ja rakentamista voi olla, lukumäärä saa olla enintään 5. Sitten noita kulttuuriympäristökohteita, siellä on Valtakunnassa arvokasta rakennettu kulttuuriympäristöä, tuossa sitten on muinaismuistokohteet, sitten on kiinteä muinaisäänesalue ja muu perintö, eli tämmöinen vanhoja talonpaikkoja, tämmöisiä, mitkä ei ole tosiaan niitä muinaisjäännöksiä kuitenkaan, sitten on noita suojeltavia rakennuksia, eli SR-merkinnällä. Eli niissä ei sallita sitä purkamista. Ja ylipäänsä pitää korjatessa ja muuten niin huomioida niiden arvot. Niitä on se, ei ihan kaikkia, niitä 29 on osoitettu, mitkä oli suurin osa. Sitten on vielä nämä viheralueet. Yleiskaavassa ei ole ihan kaikkia, tai asemakaava-alueita on niin kuin yleispiirteisesti osoitettu, eli siellähän on voimassa olevissa asemakaava-alueilla on puistoja ja viheralueita, joita pienimpiä ei ole tässä yleiskaavassa sinänsä huomioitu, mutta ne toki siellä säilyy, koska se asemakaava on voimakkaampi kaava ja siltä osin. Siellä on sitten retkeilyalueita, urheilu- ja virkistyspalveluja, eli noin kentät ja sitten uimarantoja osoitettu. Sitten on nämä maa- ja metsätalousalueet. Eli siellä, missä on mitoitettu, niin siellä nuo ranta-alueille on sitten jouduttu tai annettu tuo määräys, eli sinne ei voi muualle rakentaa muuta kuin maa- ja metsätalouteen liittyvää rakentamista kuin siellä kaavassa osoiteltu rakennusalueille. Eli siellä on tämä M1 ja sitten MU1. Tämä on tuolla Kuivakeppeleen alueella esimerkiksi. Ja sitten on tuossa ihan Kirkonkylän keskustassa on maisemassa arvokkaat peltoalueet, missä on sitä myös valtakunnallista arvokasta rakennettua kulttuuriympäristöä. Sitten on luonnonympäristön, eli siellä on luonnon monimuotoisen kannalta erityisen tärkeitä alueita. Sitten ei sellaisia toimenpiteitä, jotka vähentää niitä arvoa, saa niillä alueilla tehdä. Sitten on perinnemaisema-alueet, oli ihan kaava-alueen luonteisosassa. Sitten on noita maakunnallisesti merkittäviä maisema-alueita. Siltä osin ne on maakuntakaavasta tulleita merkintöjä. Sitten on nuo pohjavesialueet, jotka on jo lainkin puolesta suojeltuja, eli pohjavesiä ei saa pilata eikä sillä tavalla, että se joka tapauksessa lakikin suojelee niitä, ja tuossa on näitä sitten tarkempia määräyksiä siihen. Sitten on arvokas harjualue, geologisesti arvokas harju tai muu geologinen muodostuma. Sitten on vielä luonnon monimuotoisuuden pieni kohdemerkintä on myös tuosta luontoarvoista. Sitten on muita merkintöjä, vesialue. Siellä on asemakaavoitettu alue myös kaavassa osoitettu informatiivisena. Sitten on nuo eri katualueet tai tiealueet.
Sitten on noita eri väyliä. Sitten noin punaisella osoitettu uusi rakennuspaikka. Sitten mustalla on olemassa olevia rakennuspaikkoja lukumäärä. Ja sitten on laavu, siellä on tuommoinen erillinen saunarakennuspaikka ja muutamia, niille saa rakentaa 25 saunarakennuksen. Sitten on yleismääräyksissä, näitä en lähde lukemaan ihan tarkkaan, tämä taitaa olla, mutta viimeinen on siellä toinen yleismääräys. Eli siellä nyt on siis annettu määräys siitä, mistä jo monesti on sanonut, eli niille rakentamisalueille pitää se sijoittaa ja pystyy antamaan luvan. Sitten on muuta rakentamiseen liittyviä ohjeistusta. Rakennuslupa ei saa esimerkiksi myöntää, niin kun rakennuspaikka on merkitty maastoon, niin sitten siellä maasto-olosuhteet pitää huomioida, ja pohjakartta nyt on tietysti yleispiirteinen, niin sekin voidaan pieniä vähäisiä poikkeuksia noista rajauksista tehdä. Sitten ruoppauksesta on ympäristöviranomaisen, eli ei saa ruopata ilman lupaa, ilmoitusta. Sitten noita rantasauna yli 25 niin pitää olla 25 metrin päässä rannasta. Rantasaunat 25 tai pienempi, niin silloin saa olla 15 metrin päässä. Asurakennus kerrosalalta yli 84 tai asurakennus ja lomarakennus, jotka on yli 84 etäisyys 40 metriä. Ja sitten jos on 80 pienempi, niin 25 metriä rannassa. Aitat ja varastot niin 15 metriä ja rillit 10. Venevajaa tapauskohtaisesti esimerkiksi. Rantaviivan pituus pitää olla se 50 metriä. Nämä on rakennusjärjestyksessä pitkälti nämä samat. Sitten tuo rakentaminen pitää sillä tavalla, tai sen korkeus pitää olla sellainen, että kerran 100 vuodessa esiintyvä tulva ei niitä kastele. Ja tuossa on tuo vähintään korkeustalo 78. Sitten rantapuustoa pitää säilyttää, että sitä ei saa aukeaksi hakata ja niin edelleen rakennuspaikan osalta. Sitten on vielä noin vesi- ja jätehuoltoa koskevia määräyksiä, eli käytännössä yksityiskohtaisia määräyksiä tässä ei sinänsä anneta, mutta pitää siis lainsäädäntöä ja ympäristö- ja rakennusjärjestyksen määräyksiä noudattaa. Ja tämä talousvettä pitäisi olla järjestetty rakennuspaikalle. Vesikäymälän rakentaminen on kielletty, jos jätesäiliön tyhjentäminen tieyhteyden puuttumiset tai muun syyn vuoksi ei ole mahdollista. Sitten hulevedet pitää hoitaa, suunnitelmat niistä, kiinteässä jätteessä noudatetaan voimassa olevia jätehuoltomääräyksiä. Sitten on noista rantametsän käsittelyssä pitää noita yleisiä metsänhoitosuosituksia. Ja sitten ojituksen osalta on tarkastettava vesilain mukaisen luvan tarve. Okei, siinäpä se olikin. Eli tässä nyt oli tämä minun esitys ja nyt voi sitten esittää kysymyksiä. Antti saa jatkaa. No niin, kiitos Timolle, hyvin tiivistetty, selkeä esitys. Ja tosi kiva, että teitä on tullut tänne näin paljon. Olen ollut joskus itse pitämässä laajemman yleiskaavan esittelytilaisuutta ja alle 10 henkeä. Hyvä kun olette paikalla. Ja nyt tosiaan voin käynnistää tätä keskustelua ja esittää kysymyksiä, mielipiteitä, mutta ei nyt varmaan kannata niitä oman tilan asioita, niin niitä on hyvin vaikea tässä